lukenut kaikki varmaan, mitä mä luen teille sitten jonkun masku vielä, jos sallitte. Tässä maskuissa on masku ja sitten on se henkilö Pompierus ja sitten on se munkokinko. Ne kolmisin täällä vaeltelee. On pieni kukka, silmäruoho. Se on rohtoyrtti, munko selitti Pompierukselle. Se pieni kukka katsoo sinua hyvin alhaalta. Kun katsot sitä yhtä tarkkaan, olet aivan liki maata ja se parantaa sinut.